Oot kyllä aika mystinen mies. Mitä sä niin kun teet vapaa-ajalla? Mä tykkään kirjoittaa. Niin kuin mitä? Sellaisia fantasiatarinoita. Moi. Mä oon Vesa, mä toimin DM-nä eli Dungeon Masterina eli pelivetäjänä. Me asiaa nyt hillitä itsemme. Ota mukana tätä näiden peliä. Kun muut on lähtenyt kotiin, niin päätetään, että mitä me tehdään ton kanssa.